Kyllä vittu hiljasta on, kun saatan huopa tuossa tehtaalla. Perkele. Vaikka vittu katsottiin, että pitäisi sopia, mutta ei vaan lähe. Tulee mieleen, kun tässä joku biossi jumpperiasetus, ei vittu. Nyt alkaa vituttaa. Päivä lähti niinku tälläin käymään. Tätä niinku, tämmöstä tilannetta mä en niinku oikein niinku rakasta. Mä oikein niinku vittu. Näitä ottaa viinaista, saatana. Pistää vanhat muistit takaisin ja miettiä, missä meni vikaa. Saatana!